Joo, vähän FireRectan kanssa pelataan CS:ää. Mä oon tosiaan tällä Smurfia-accountilla pelailemassa. Katsotaan miten meinkään. Yksi ei tee. Koska kummaltakin tulee uusi video. Heti kun tulee yksi onnistunut peli, niin sitten. No niin. Sitä odotellis. Mulla on pelkkä mäkkä. Yksi tippu ikkun. Avalota mutkaan kaus. Tappoi itse. Oli aika läppä. Aika tyhmä voi täytyy olla, jos tohon kuoli. En ole kyllä ennen nähnyt tuopusta, mutta joo. Konnu. Ai. Konnektori. Tulee varmaan porttaan. Varossa. Toni. Lähellä. Vase, siinä. Hyvä, ota avitalta. Hyvä! Ja kattooks tässä avikassa kierro piippuu vai onko tää hyvä? Kierro piippu, kuka on ajanut tuohon pyssyyn. Ai. Kaksi sortissa, yksi. Marketissa. Saitilla näyttää. Saatte. Hyvä. Thank you.
Pystyykö sä palaat sit ainakin? Se lähtee B:lle varmaan. Mä menen B:lle. Vähän lähemmäs. B:llä on yksi, B:llä on kaksi. Bii! Takana yksi. Auto. Hyvä! No niin. Hyvä. Tasapeli. Yeah. Nyt sua syötetään valhakeista. -50 menee pläniin, Apsi. Scarface vasemmalle. Hyvä. -50 se viimeinen. Hyvä. Smoke ja alla. Pommi panaan. Smokeen tonne pitkin. Yks meni kamppana. -23. Seetäs tulla. Niin. Pommi vieläkin banaanit. Puske. Ette vähän. Tapoinko mä kaks? Ota avis. Mitä mä tapoin kaks? Mä en edes nähnyt siellä ikäksi äijä näköjään. Tapoit pevukan siitä. Niin tais muuten olla. Joo. Perkele. Kaikki tapot lasketaan. Niin, paitsi niissä laskemisessa tulee miinusta. Kato sielläkin. Viikon bänni. 7 päivän bänni. Sain suojattu. Hyvä seivas, 14 jäi. Oho. Oho, ei oo sunnu Skyboxiin. Skyboxiin kattais. GG.